Terve ja tervetuloa taas eroaverkosto.comin testilaboratorioon. Tänään me ollaan vuorossa sininen päivä, eli Isolarin 3000 volttiampeerin hybridi-inverteri. Eli tämä edustaa nyt tätä uutta sukupolvea, eli tämä on Isolar 2 ja vielä GX-malli, eli tästä löytyy sisäinen GX-laite, jolla pystyy esimerkiksi pilveen sitten siirtämään dataa suoraan tästä laitteesta, että ei tarvitse ostaa erillistä servo-yksikkö esimerkiksi siihen kylkeen, että saa sitä dataa siirtymään. Eli tämä on hyvin monipuolinen hybridi-inverteri, josta löytyy sisältä siis nimensä mukaisesti inverteri, laturi esimerkiksi aggregaattikäyttöä varten ja sitten myös iso lataussäädin, että saa aurinkoenergiaa tuotettua mökille sitä oikein näppärästi. Ja koska kyseessä on Victronin tuote, niin mehän tietysti odotetaan, että tällä inverterillä on hyvänlaatuista sähköä annettavana akustosta hyvällä hyötysuhteella. Ja sitten lisäksi sisäinen lataussäädinhän on MPPT-tyyppinen ja Victronhan mainostaa, että heillä löytyy tosi nopeat muuttuvat algoritmit, joilla pystyy kaikkein parhaiten hyödyntämään paneelilta saatavaa aurinkoenergiaa esimerkiksi pilvisellä säällä. Eli tänään sitten lähdetään testaamaan kyseisen laitteen suorituskykyä esimerkiksi tuon inverterin osalta, mutta sitten käydään perusteknisiä tietoja läpi ja käydään läpi, että miten esimerkiksi noita kytkentää tuonne laitteen pohjaan saadaan tehtyä. Ja sitten testataan muun muassa sitten Victronin tuota tietokoneohjelmaa, että miten saadaan sitten asetuksia muutettua kaikkein helpoiten. Ja sitten jos käydään läpi laitteen terminaaleja, eli tätä pohjasta kun otetaan tuo ritillä pois, niin saadaan näkyviin nämä kaikki liitäntäportit, mitä laitteesta löytyy. Eli jos laitetaan tätä vasemmasta yläkulmasta, niin sieltä löytyy V-Direct-kaapelin paikka ja Ethernetia ja USB-tä ja VE-CAN-porttia. Samanlaisia portteja löytyy myös tuosta itse keskiosasta, mistä löytyy VE-bus-portteja esimerkiksi ja kauko-ohjaimeen ja auksiin ja lämpötila-antureiden sun muiden terminaaleja. Sitten tuosta keskeltä ylhäältä löytyy aurinkopaneeleiden liitäntä portit. Ne ovat tämmöisen muovisen kotelon alla, normaalisti piilossa, mutta se on nyt tuossa laitettu esille. Vasemmasta alakulmasta löytyy sitten kaksi AC-out-porttia, eli vaihtovirta ulos, ja sitten löytyy AC-in, eli vaihtovirta sisään, kuten verkkovirta tai sitten aggregaatti esimerkiksi. Ja oikeastaan alakulmasta löytyy sitten vähän isommat nuo akuston liitäntäportit. Sitten lisäksi löytyy tämä suhtolallinen tarra, mistä löytyy noita Wi-Fi-verkon ja Bluetoothin ja muiden oleellisten sarjanumeroiden tiedot ja salasanat siis. Ja sitten tähän pohjaan on laitettu tämmöiset kumitiivisteiset läpivientiholkit. Ja sitten laitteen etupaneelista löytyy paririvinen Victronin pieni tuommoinen näyttö. Ja sitten löytyy myös kytkentäkaavio pelkistetysti, eli siitä esimerkiksi nähdään, että miten nuo AC-in ja out-terminaalit tuolla on, ja sitten että lataussäädin on täysin irrallinen yksikkö periaatteessa. Ja sitten mallinimeen liittyen tietysti nuo 24 voltin akkutiedot, 3000 volttiampeerin nimellisteho tuolle inverterille ja 70 ampeerin latausteho tuolle sisäiselle laturille. Ja lataussäätimenä sitten MPPT-tyyppinen lataussäädin, jonka maksimijännitteen kesto on 250 volttia ja latausvirta 70 ampeeria suurimmillaan. Seuraavaksi voitaisiin käydä läpi, että miten tämä hybridi-inverteri saadaan kytkettyä kiinni kännykkään. Eli tässähän löytyy tämä lataussäädin ja sitten tämä inverterilaturi. Niin lataussäädin, kun on normaali Smart Solarin lataussäädin, niin täältä löytyy Victron Connectin avulla suoraan Smart Solar -lataussäädin. Ja täältä pystyy sitten muuttamaan helposti oleellisemmat asetukset, mitä nyt akusta tarvitsee. Esimerkiksi akun kohdalta, kun valitaan tuolta Select Present ja Smart Lithium, niin saadaan aika hyvät asetukset suoraan tälle Enkifaarinkin lithium rautafosfaatti akulle. Sitten tuosta esimerkiksi kannattaa tuota max charge kurrenttia miettiä. Esimerkiksi meillä on tämä yksi akku tässä vaan kiinni, niin tätä kannattaa sitten muuttaa siihen vastaamaan
0,5C maksimi latausvirta, eli tähän voisi laittaa sitten 50 amperia, niin ei sitten lataa liian suurella virralla vahingossakaan. Sitten täältä pystyy tietysti seuraamaan oleellisimpia latausparametreja historiankin osalta ja kaikenlaista muuta näppärää, mitä haluaa sitten tuosta laitteen lataussäätimestä katsoa. Sitten täältä löytyy myös tämä itse EasySolar, eli oikeastihan se on tuo multiplussa tuolla sisällä, eli se inverterilaturi. Täältähän nyt ei pysty ihan kauheasti muuttamaan mitään asetuksia. Täällä on näitä network settingsejä, mutta se ei auta meitä nyt muuttamaan laitteen asetuksia sen kummemmin. Mutta sitten, kun täältä laitteen pohjasta on ottanut tuon Bluetooth-pin-koodin ylös ja käyttänyt sitä tuohon laitteen yhdistämiseen täällä Victron Connectissa, niin jos haluaisit ottaa myös tuon Wi-Fi-kiin tuolta ylös ja etsiä sitten tämän laitteen luoma paikallinen Wi-Fi-verkko, johon yhdistetään kännykkä, eli se on tuolla Venus-tunnuksella, niin sitten tänne on ilmestynyt Remote Console-kohta. Ja sitten pitää kännykkä laittaa vaakatasoon, ja sitten täältä pystyy sitten tsekkaamaan samalla tavalla asetuksia kuin mitä Color Control-laitteella olisi. Esimerkiksi tuossa aikaisemmassa EasySolar-laitteessa oli tämä näppärä lisäominaisuus tai lisälaite, mistä pystyy sitten seuraamaan järjestelmätilaa esimerkiksi muuttaa jotain asetuksia. Mutta täälläkään nyt ei kauhean kattavasti näitä pysty muuttamaan. Tämmöisiä perusjuttuja. Eli jos haluaa kattavasti muuttaa sitten laitteen asetuksia, niin se kannattaa sitten tehdä tietokoneen avulla. Eli suoraan datakaapelilla tai sitten tekee tuolla tietokonesovelluksella sen asetustiedoston ja lataa sen VRM-portaalin kautta, eli tästä Victronin omasta pilvipalvelun kautta sitten suoraan laitteeseen. Nyt voitaisiin käydä läpi tämän hybridi-inverterin ohjelmointia tuolla tietokoneella. Eli meillä on tämmöinen Victronin MK3 USB-adapteri, joka on kytketty tietokoneeseen. Ja sitten on RS485-datakaapeli, joka kytketään tänne laitteen pohjassa olevaan VE-bus-terminaaliin. Nyt meillä on ladattu tähän tietokoneelle valmiiksi tämä Victronin VE-Configure 3-ohjelma. Valitaan täältä Port Selection, COM-port ja COM-3. Ja sitten laitetaan tietysti laite päälle. Ja näin sitten tietokone löytää ton EasySolarin tuolta. Ja hetken aikaa se latailee sitten noita asetuksia. Näin. Eli tässä heti etusivulla nähdään vasemmasta reunasta inverterin sähkönlaatutietoja, akuston tietoja, löytyy valittavina järjestelmän hertsilukemia. Sitten täältä löytyy grid-kohta, johon nyt ei mennä tarkemmin. Inverteri meitä kiinnostaa. Eli täältä sitten löytyy akuston jännitteeseen liittyviä parametritietoja. Ja sitten tietysti laturipuolelta löytyy tärkeä kohta, josta löytyy battery type. Eli meillä on tässä nyt litiumrautafosfaattia käytöstä. Otetaan täältä tämä litium ja valitaan OK. Ja nyt se keltaisella on sitten merkannut kohtia, että mitkä tulee sitten päivittymään tässä asetusten muuttumisen myötä. Sitten täältä löytyy muitakin välilehtiä, mutta ei nyt mene tarkemmin niihin. Ja nyt kun asetukset on muutettu, niin lähetetään ne vielä tänne laitteelle, Send Settings, ja valitaan siitä, että OK. Ja näin on asetukset siirtyneet tuonne EasySolarille. Eli nyt voitaisiin lähteä testaamaan sitten tämän hybridi-inverterin tyhjäkääntökulutusvirtoja. Eli perustilanteessa, kun itse hybridi-inverterin inverterilaturi on pois päältä, niin tuo sisäinen lataussäädin on aina tuolla päällä. Eli tällä hetkellä akusta menee lataussäätimellä virtaa tuo 28-29 milliampeeria. Ja nyt kun me laitetaan tästä
inverteri päälle, eli laitetaan ykkösasentoon, niin nähdään, että virta lähtee nousemaan ja se on noin 0,6 ampeeria tyhkääntikulutuksella, kun mitään kuormia ei ole siihen laitettu. Sitten jos me laitetaan tämä pääkytkin kakkosasentoon, eli vain laturi on sitten käytössä ja sitten se sisäinen lataussäädin, niin nähdään, että virrankulutus palaa tuonne takaisin lataussäätimen tyhjäkäyntikulutusvirralle, koska tässähän nyt ei ole laturille mitään työtä mitä tehdä. Mutta joo, laitetaan tuo takaisin inverteri päälle ja nähdään, että kulutus nousee tuonne 0,6 ampeeriin. Niin seuraavaksi voitaisiin lähteä testaamaan sitten tuolla inverterilaturilla sitten noita virransäästöominaisuuksia, eli pitää lähteä tällä tietokoneella sitten muuttamaan niitä asetuksia. Eli tältä inverterin välilehdeltä löytyy tämä Enable AES-kohta, ja täältä löytyy sitten valinta, että milloin tämä AES-tilanne menee päälle ja milloin sitten poistuu, eli tässä on tämä 46 wattin raja, mikä vähintään pitää olla tuohon siihen aloitukseen. Sitten tässä AES-kohdassa on valittavina tämä modifioitu sinialto, eli pienellä kuormilla se sitten vähän vähentää tuota virrankulutusta. Ja sitten on tämä Search Mode-hakumoodi. Eli jos me laitetaan täältä nyt lamppu päälle ja valitaan tämä modifioitu sinialto ja lähetetään asetukset eteenpäin, niin tuosta nähdään kohta, että se valon laatu vähän himmenee. Se alkaa pitää tuommoista pientä ujaltavaa ääntä, eli nyt se on mennyt tuohon AES-tilaan. Nyt me sammutetaan tuo lamppu, niin virrankulutus on edellään 0,6 ampeeria. Nyt valitaan tämä hakutilanne täältä, lähetetään asetukset eteenpäin. Sitten laitetaan lamppu päälle, mutta koska tämä lamppu on huomattavasti pienempi kuin tuo 21 wattia, niin sen ei sitten pitäisi jäädä päälle, eli nyt se sammuu. Ja sitten kerran pyynti, mitä inverteri yrittää ottaa tuota akulta, niin se nyt tuossa menee ylös ja alas, kun lamppukin yrittää mennä päälle. Mutta nyt kun se on jätetty pois päältä, niin se nyt menee päälle ja pois. Tämä on täältä keskiarvo. Eli näyttäisi tuommoista 0,25 ampeerin keskimäärin pienä virtaa, kun inverteri menee päälle ja sitten tsekkaa, että onko sitä tehopyyntöä siellä tarpeeksi vai ei. Ja sitten kun se toteaa, että ei ole, niin sitten menee takaisin tuohon horrostilaan. Eli tällä tavalla sitten saadaan tuota sähkön kulutusta pienennettyä esimerkiksi yöaikaan, kun ei ole käyttäjäkään sillä. No niin, eli seuraavaksi on se mielenkiintoisin osuus tästä inverteristä, eli Victronhan nimeää näitä inverttereitä tolleen VA-termillä, eli wattiampeeri. Sehän siis tarkoittaa tuota näennäistehoa, eli siinä otetaan huomioon pätöteho plus loisteho. Esimerkiksi jos käytetään sähkömoottoreita, niin siinä pitää sitten huomioida tuo tehokerroin, eli cosin phi. Jos käytetään sähkömoottoria, jonka teho olisi vaikka 1000 wattia, niin se vaatii myös loistehoa siihen kylkeen, että se toimii. Eli silloin se tarvitsee sieltä akustolta ja inverterilta enemmän kuin se 1 kilowatin verran sitä tehoa, kun siinä on sitä loistehoa. Eli inverterit kannattaisi oikeasti nimetä just tuon voltti-ampeerin mukaan, koska watti on hieman harhaan johtava. Lähdetään nyt tekemään näitä testejä. Eli meillä on tässä Eastronin energiamittari, josta nähdään esimerkiksi harmoninen kokonaissäädö täältä, jännitteet, hertsit ja sitten tämänhetkinen teho. Jännitemittari on kytketty suoraan inverterin napoihin ja pihtivirtamittari täällä mittaa virran kulutusta. Esimerkiksi tällä hetkellä tyhjäkäyntivirta on noin 0,73 ampeeria. Ja nyt meillä on tässä erilaisia sähkövastuksia, niin lähdetään pienimmästä isompaan kasvattamaan sitten tuota tehoa, niin nähdään sitten, että miten sähkölaatu muuttuu ja mikä on sitten myös inverterin hyötysuhde. Elikkä lähdetään tuosta
750 wattista suunnilleen, eli käytännössä nyt menee 700 wattia akusta inverterille. Ja virtaa menee noin 30 ampeeria. Harmonian kokonaissärö pysyy tuolla 0 ja 3% hujakoilla tällä hetkellä. Sitten lähdetään muuttamaan sitä 1 kilowattiin suunnilleen. Noin rapian päälle 1 kilowatti menee tällä hetkellä lämmöksi. Jännite nätisti 229 volttia. Ja harmoninen kokonaissärö on kanssa oikein hyvällä tasolla. Sitten lähdetään siitä vielä vähän isommalle, eli 1250 wattia olisi suunnilleen tuo teho. 1136. Virtaa menee jo lähes 50 ampeeria. Harmoninen kokonaissärö 0 ja 4% välillä. Eli jos se pysyisi keskimäärin alle 3, niin silloin sähkölaatu on hyvällä tasolla. Että eipä tässä nyt ole mitään valittamisen varaa. Ja sitten laitetaan vähän lisää pökkyä pesään. Se aina hypähtää tuo harmoninen kokonaissärö ylemmälle tasolle hetkellisesti, kun tehdään suuria muutoksia tuonne kuormaan. Eli nyt menisi noin 1,8 kilowattia tällä hetkellä. Virtaa menee jo 83 ampeeria. Ja sitten laitetaan vielä noin 3 kilowattia menemään. 2,8 kilowattia menee tällä hetkellä. Virtaa 142. No niin, eli nyt kun on testi tehty, niin voitaisiin tiivistää tämä testipaketti muutamaan sanaan. Eli onhan tämä nyt tosi hyvä laite kaikin puolin. Eli se tekee oikein hyvälaatuista sähköä laajalla skaalalla. Siihen pystyy kytkemään useita erilaisia lisätarvikelaitteita, mitä sitten ikinä Victronin osalta tarvitaankaan, koska Victronhan on tunnettu siitä, että heiltä löytyy jos jonkinlaista lisätarviketta tämmöiseen laitteeseen, jos vaan pinkka on kunnossa niin sanotusti. Sitten jos jotain moitettavaa haluaa sanoa, niin en oikein ymmärrä sitä, että minkä takia on tehty näin onneton pieni näyttö tähän laitteeseen, jos tätä vertaa esimerkiksi Epewarin tuotteeseen, jossa on monta eri painiketta ja varsin iso se näyttö, niin josta pystyy kattavasti muuttamaan niitä oleellisimpia asioita ja asetuksia, niin en oikein tiedä, että minkä takia tämä on tehty tälleen varsin karvallakin versiolla, jos pystyy suoraan sanomaan. Sen lisäksi on vähän outoa myös se, että kun kännykällä pystyy hyvin muuttamaan asetuksia siitä lataussäätimestä, niin sitten tuosta inverterilatorista ei pysty muuttamaan akkutyyppiä mitenkään silleen suoraviivaisesti ja helposti. Siihen nyt oli helpoin ratkaisu sitten se, että hankkii sen USB-kaapeli, joka tökätään siihen tietokoneeseen ja se laitetaan sitten kiinni tuohon laitteeseen ja tehdään varsin yksinkertaisella tietokonesovelluksella sitten se asennustiedosto, joka sitten ladataan tuohon. Ja sekin toimii oikein näppärästi, mutta näitä niitä asetuksia tarvitse kauheasti muutella, niin voi tuntua vähän turhalta sitten, pitää ostaa sitten semmoinen datakaapeli. Tietysti sen pystyy siellä pilvipalvelun kautta sitten hoitamaan myös, mutta sitten jos mökillä ei ole sitä wifi-verkkoa, niin se on tehty vähän hankalan monimutkaiseksi. Mutta kyllä nämä asiat saadaan kuitenkin kuntoon tavalla tai toisella. Tähän tosiaan oltaisiin voitu kuluttaa monen monta tuntia testatessa kaikenlaisia ominaisuuksia, mitä tästä laitteesta löytyy, mutta tämä oli tämmöinen pintaraapasu oleellisimpiin asioihin, mitä nyt tuommoisessa mökkikäytössä tarvitaan hybridi-inverteriltä.